Hei, mä oon Puttosen Ilona ja mä oon vastaava tuottaja sellaisessa yrityksessä kuin VT Comedy eli Wikström & Kipling Comedy AB. Ja mä oon 9 vuotta tehnyt vastaavan tuottajan töitä nyt alalla. Ja käytännössä mun työhön kuuluu, kun järjestetään tapahtuma, festivaali, kiertue tai mitä me tehdäänkään, niin alusta loppuun saakka kaikki, paitsi esiintyminen. Se ei kuulu meikäläisen virtaan. Mutta vastaan myös paitsi sitä esityksen toteutuksesta, myös yhteistyökuvioista tapahtumatalojen ja ravintoloiden kanssa. Asiakaskokemus tapahtuma-alalla koostuu koko henkilöstöstä, ketä toteuttaa iltaa. Ja toteutus lähtee ihan lipun myynnistä lähtien, eli hänellä on monta pintaa, minkä kanssa asiakas on tekemisissä ennen sitä, kun istuu katsomaan nauttimaan esityksestä. Se lähtee lipunmyynnistä, sen sujuvuudesta, jatkuu aina siihen saakka, kunnes saapuu tapahtumapaikalle, jossa sitten odottaa järjestysmiehet, ravintolapalvelut ennen esitystä ja sitten tietenkin luonnollisesti, kun esitys alkaa, niin näyttelijät, koomikot, ketkä tahansa lavalla sitten onkin. Eli nämä kaikki muodostaa asiakaskokemuksen, kun puhutaan tapahtuma-alasta. Me ei varsinaisesti olla ikinä lähetetty minkäänlaisia kyselyitä asiakkaille. Se palaute saadaan aina meidän tapahtumissa suoraan henkilöstölle, ketä siellä illassa on. Suomalainen persoona on yleensä semmoinen, että se ei positiivisia palautteita hirveästi aina, mutta negatiiviset tulee kyllä sitten kirjallisena jotain kanavaa kautta, yleensä lipunmyynnin kautta. Mutta semmoinen palaute, mitä nyt epäsuorasti kerätään, on aina nämä meidän illat, missä se tapahtuma toteutetaan. Me jutellaan hirveästi ihmisten kanssa, ketä tulee paikan päälle. Illan päätteeksi kysytään kaikilta, ketä on ollut iltaa tekemässä järkkäreistä lähtien, että miten on mennyt, mitä asiakkaat on puhunut. Koska se henkilöstö, ketä on jalkautunut esimerkiksi aulaan, ravintolaan tänne, niin hehän sen palautteen saa siellä, ei ne esiintyjät lavalla suinkaan. Ja tietenkin paras palaute on aina esityksestä, jos puhutaan, niin uploadeiden suuruus, miten yleisö on viihtynyt. Ehkä itse koen tässä meidän alalla semmoisen, että miten itse haluaisit tulla kohdelluksi, kun lähdet jonnekin tapahtumaan, se teatteri tai joku iso tapahtumatalo tai tämmöinen, niin miten haluaisit itse, että sut kohdeltaisiin, niin käyn itse paljon myös teattereissa ja katsomassa erilaisia keikkoja ja tapahtumia, niin sitä kautta näkee sitä parhaiten, että miten homman kuuluu toimia asiakkaan näkövinkkelistä. Se riippuu vähän tapahtuman koosta, eli mitä pystytään ottamaan huomioon. Useimmiten tapahtuman sisältö on se, mikä on, ja sitä tulee katsomaan se tietty asiakasryhmä. Paljon joudutaan markkinoinnin kautta miettimään, että kenelle tämä esitys kohdentuu, ja siihen meillä on aika selkeät kuviot. Asiakkaan henkilökohtaisia tarpeita ja tämmöisiä, niitä periaatteessa otetaan jo huomioon siinä, kun lähdetään markkinoimaan tapahtumaa. Eli mikä on meidän asiakasgenre, ketä yleensä tulee katsomaan, segmentti, minkä ikäiset, ja sen pohjalta lähdetään vähän suunnittelemaan ehkä sitä illan muuta asiakaspalvelukokemusta. Esimerkiksi, että onko meillä jossain isossa talossa, kuten Logomossa tapahtuma, minkälainen show and dinner paketti sinne kenties tulee, liittyykö siihen show and dinner pakettiin jotain muuta kuin se pelkkä ruokailu. Tämmöisiä kaikkia mietitään. Toki riippuu tapahtuman koosta, kuinka paljon pystytään yksilöittämään ja ottaa huomioon. Meillä on esimerkiksi Turun yhdet suurimmat pikkujoulut aina joka vuosi, ja viime vuonna, kun oli 700 ruokailijaa parhaimmillaan, niin siinä tavallaan otetaan ryhmä huomioon, mutta joku limitti tulee. Eli täysin spesifisti ja täysin ei pystytä ihan kaikkia yksilötoiveita huomioimaan, mutta pystytään huomioimaan kuitenkin siten, että asiakasryhmälle tulee erinomainen kokemus. Itse olen vähän sellainen vanhan koulukunnan ihmisiä tässä suhteessa. Mun mielestä ihmiset puhuu ihan liian vähän nykypäivänä puhelimessa. Asiakaskokemus on parhaimmillaan se, että sä saat suoran kontaktin, jos sä oot tulossa jonnekin, että sä saat puhua jonkun kanssa, käytyy läpi ne toiveet. Ja silloin myös niin kuin se tapahtuman kontaktihenkilö pystyy ottamaan paremmin, tulee se yksilöity fiilis, vaikka ihan kaikkia pieniä toiveita ei pystyttäisi jossain massatapahtumassa huomioimaan ihan jokaiselta ikiseltä ryhmältä.
Mutta sen henkilökohtainen kontakti ja puhelin on kaikista paras siihen. Mutta toki, kun sitä informaatiota kaikkea tulee nykypäivänä niin monesta suunnasta, niin pelkkä puhelinkeskustelu ei riitä, vaan aina täytyy olla sitten sen ensimmäisen puhelinkontaktin jälkeen sähköpostiyhteys. Siihen jää kaikki kirjalliset faktat, mitä on sovittu ja näin, ja sitä keskustelua on helppo jatkaa siitä. Ja sekin tuntuu personoidulta, kun sä oot kerran edes puhunut sen sua palvelleen ihmisen kanssa. Eli olen kokenut, että ensimmäinen kontakti on tapahduttava niin sanotusti kasvotusten puhelimitse. Asiakkaita kontaktoidaan ainakin meidän tapahtumissa, kun puhutaan tuhansista ihmisistä välillä yhdessä tapahtumassa, niin lipunmyyntijärjestelmän kautta sähköpostiviestintä on ollut kaikista tehokkain. Kaikki ihmiset ei tykkää jättää sähköpostiaan, niin silloin sitten toimii tekstiviesti. Eli informaatio etenkin nyt korona-aikana, kun oli kaikenlaisia muutoksia ja siirtoja, useita. Meilläkin yli 250 tapahtumaa siirrettiin ja peruttiin, niin kyllä siinä kohtaa se sähköposti, tekstiviesti tavoittaa aina ihmisen melkein. Tämän kysymyksen kohdalla täytyy palata siihen ihan ensimmäiseen. Eli tapahtumassa se asiakaskokemus liittyy ihan jokaiseen henkilöön, ketä siellä tapahtumapaikalla on tekemässä sitä iltaa. Mun mielestä pelkät esiintyjät tai se esitys ei luo sitä, vaan se on nimenomaan ovesta astuttaessa ne järjestysmiehet. Ja mä tykkään itse tosi paljon briefata aina ennen esitystä järkkäreitä, jutella ne heidän kanssaan pisi iltaa ja osoittaa todella se arvostus heidän työtä kohtaan, koska he kohtaa niitä asiakkaita siellä. Sama pätee ravintolahenkilökuntaan. Jokainen tekijä siinä illassa, on se sitten siivoja, ketä kävelee siellä käytävillä, on osa sitä kokemusta. Ja yksikään osanen, jos ei toimi tai menee huonosti, joku kohtelee vaikka ravintolassa joku tarjoilija tylysti, niin vaikka esitys olisi kuinka hieno ja upea kokemus, niin se yksi pieni palanen voi pilata asiakkaalta sen koko illan. Tämmöisiä on joskus sattunut, että on tullut palautetta, että joo, ihan hyvä esitys oli, mutta me saatiin tylypalvelua joltain henkilöltä sieltä tapahtumapaikalla. Että näin pienestä se voi joskus olla kiinni. Tai sitten voikin käydä myös päinvastoin. Eli jos joku asiakas kokee, että no, tämä esitys ei nyt sitten kolahtanut yhtään, tämä ei ollut yhtään mun tyylinen, mutta se muu asiakaspalvelu on sinä iltana ollut erinomaista ja hän on hymyillyt, kun hän on saanut loistavaa asiakaspalvelua, niin se taas pelastaa sitten sen esityksen. Eli jokainen palanen liittyy jollain tapaa toisiinsa. Oli se tapahtuma sitten 100 hengen tapahtuma tai 5000 hengen tapahtuma, niin aivan jokainen tekijä siinä illassa on ihan yhtä tärkeä. Ja mun mielestä kun järjestetään tapahtumia ylipäätänsä, niin kaikkien näiden osapuolien tulisi olla hyvässä keskusteluyhteydessä ja ennen kaikkea tapahtuman järjestäjän tulee osoittaa se arvostus jokaista työntekijää kohtaan.